on muuten aika paljon huonontunut tämä näkyvyys tässä tunnin aikana, tai mitä mä olin tuolla. Et aika valkoista on, mutta kyllä tästä selvitään, ei tämä mitään haittaa. Mä tuossa pysähdyin kaupassa, mutta en mä sieltä oikein mitään löytänyt. Et olisi pitänyt mennä siihen toiseen kauppaan vielä. Mun piti sitä kaalikeittoa tai tehdä, niin se oli se, missä mun piti hakea lihaa ja makkaraa. Eihän sitä tullut sitten, kun se oli sen verran huono ilma, niin mä ajattelin, että olkoon. Tehdään jotain muuta, mulla on tuolla varmaan perunoita keitetään. Klapsoodaa tuli pari pulloa. Siinä on noita fries, yksi pussi. Mä en tiedä, oliks mulla ehkä puoli pussia jäljellä. Tuolla on muuten toinen klapsooda. Ne oli vissiin täällä 20, ne ei ollut tarjous. Normaalisti noita 99 senttiä tai alta. 2,2 litraa, mutta kahdella nyt pärjätään vähän aikaa. Ja kurkut ei ole edelleenkään hyvällä hintaa, niin täytyy ostaa näitä tämmösiä, mitä nämä nyt oli, avomaakurkkuja vissiin, jos mä väärin muista. Aika hyvän kokoinen ja paljon halvemmalla, eikä näissä mitään vikaa ole. Nämä on kyllä ihan hyviä. Odotetaan, kun kurkut halpenee, tulee kurkkuaika. Nakit siinä oli kyllä, nämä makkarat oli tarjouksessa, näiltä mä nyt otin sen takia pari, että ne olisi varmaan siellä toisessakin kaupassa, mutta tänään on perjantai, huomenna alkaa ne uudet seilit, niin ehkä sitten viikentinä mennään hakemaan sieltä jauhelihaa, että saadaan tehtyä. Mä ostin tämän kaalin, yhden kaalin. Tämä on just tämmöinen sopivan kokoinen, ei ole liian iso. Nämä on vissiin kappalehinnalla, että näin me painon mukaan. Joo, tommonen kaali. Siitä mulla oli tarkoitus tehdä tänään sitä, mutta kun ei nyt niitä lihoja tullut, niin ne saa nyt olla sitten. Sitten siinä on tuommoista ruisleipää, farmarien ruisleipää. Mun pitäisi oikeasti saada niitä myllärin jauhoja ja saisi pussin niitä, niin mä tekisin itse niitä limppuja. Ne oli niin hyviä, että jos siellä leipomossa olisi hammastahnaa, Crest ja samppolta näkyy olevan siinä tarjouksessa. Mulla varmaan samppoltakin tuolla jossain on, mutta tommonen. Sen ei ole väliä mitä se on, kunhan on vaan halpaa. Kaikki on melkein samaa mun mielestä. Eikä siinä paljon mitään muita sit ollutkaan, että tämmöiset näin pienet ostokset tuli. No, leipää, siinä tuli totakin leipää, tuommoista paahtoleipää. Yksi pussi sitä. Siinä ei olekaan vissiin, kun oliks tossa. Siinä oli vissiin pari palaa enää jäljellä. Ja sit näitä lihasen kanan munia. 12 kananmunaa, en mä tiedä mihin mä niitä tarviin, mutta jotain niistä aina voi tehdä. No, tosta olisi kuitenkin porkkanoit, mulla on kaikki, mulla on sipulia näihin tuohon kaalijuttuun. Joo, mutta mennään sitten vaikka huomenna tai sunnuntaina tehdään sitä, jätetään se nyt. Joo, siinä oli pienet ostokset ja mä pistän perunat kiehuun ja otan tuosta klapsoodaa ja tehdään vaikka paistinperunoita, tai voihan ne keitettynäkin syödä, tehdään nakkeja perunaa. Hyvä siitä tulee.